Patri Klaineesta riittää aihetta, mut mun maaleja lainkaan huomata. Puljufarmissa tänäkin aamuna, mitä aholle mahtaa kuulua. Ei ehkä ketään meikä kiinnosta, jos annetaan ajan kulua. Ne kirjoittaa Patesta juttuja vielä 2080-luvulla. Sun tajuntaan taida mahtua, kuinka paljon mul on pinnoja. Ehkä sulla on ikävä mua sitten 2080-luvulla nuorten kisoissa. Vaan pula Ahoa ja finaalissa Tassu Tapasta. Pörssikärkeen nousen, voitot vien kotiin. Lehden kansien muiden naamat vain sopii, et pyydä nimmarii, vaik mä kannan avalanchiin. Mulla ei oo Paten rannetta, eikä pulju järven murretta, mut kirjoitan musta juttuja edes 2080-luvulla. Mun soppari halus ainata 6 000 vuosi palkkana, mut se ei kiinnosta sua edes 2080-luvulla. Mä verkkoon soitan, aina vaan Patrik Lainetta, miksei koskaan Mikko Rantasta. Antakaa mulle arvoa edes 2080-luvulla, ei kiekkoa halu lainata. Kyt luvulla.